Hei! Seuraavaksi kerromme, mikä merkitys työllisyysrahastolla on suomalaisille yrityksille, palkansaajille ja koko työmarkkinoille. Lähdetään katsomaan. Työllisyysrahasto on olennainen osa suomalaista sosiaaliturvajärjestelmää. Keräämme työttömyysvakuutusmaksut, joilla rahoitamme muun muassa työttömyysturvaa, aikuiskoulutusetuuksia, työttömyys- ja aikuiskoulutustukiajalta kertyvää työeläkettä sekä palkkaturvaa. Asiakkaitamme ovat kaikki työnantajat ja 18–64-vuotiaat palkansaajat Suomessa. Rahoittamamme sosiaaliturva tuo turvaa työn muutoksissa ja lisää suomalaisten työmarkkinoiden joustavuutta. Työttömyysturvan avulla varmistetaan, että työntekijän menettäessä työpaikkansa hän selviää tilanteesta taloudellisesti ja voi keskittyä etsimään uutta työtä. Työttömyysturva helpottaa myös yritysten ja työntekijöiden selviytymistä lyhytaikaisista markkinahäiriöistä. Työntekijä voi saada työttömyysturvaa myös lomautusajalta, jolloin väliaikainen tilanne ei pakota yrityksiä luopumaan osaavasta työvoimasta. Työllisyysrahasto opastaa ja neuvoo asiakkaitaan työttömyysvakuutusmaksu- ja aikuiskoulutusetuusasioissa sekä osallistuu toimialaansa koskevan lainsäädännön kehittämiseen. Työllisyysrahasto. Tuomme turvaa työn muutoksissa.